Ja laidat korjataan siinä ja finaaliottelu pian jatkuu. Meillä on 4,5 minuuttia peliaikaa jäljellä. Tässä turnauksessa palkitaan myös paras pelaaja ja sitten myös omaperäisen joukkueasu. Juitu ylös vaan! Ei enää! Marko, onko sä saanut osuman oikein, kun on punaista paidassa? Onko sä? Anna vaan. Ja näin tilanne vielä 13-3. Peliaika on samalla aikaan myös päättynyt. Finaaliottelu oli tässä. 13-3 tulokseen päätetään ja HC Metsäkulma on voittanut sitten tämän 2011 katusäilyturnauksen. Näin onnittelut voittajille ja onnittelut myös kaikille muille osallistuneille. Tosi upeita. Meillä oli 6 joukkuetta mukana. Kohta saamme myös pisteet sitten siitä, kuka on voittanut myös tuon paras pelaajapalkinnon ja sitten myös tuon paras peliasun omaava joukkue palkitaan. Tuomarille myös kiitoksia Sepollekin.